Jumalan rakkaus ja sen eri ulottuvuudet. Tämä on semmoinen asia, mikä jo vähän aikaa sitten on ollut sydämellä ja jossakin paikassa puhunut, mutta se alkoi tuossa eilen illalla jotenkin sisäisessä maailmassa elämään ja ajattelin jakaa sen teille ja toivottavasti siinä voisi olla jollekin semmoista rohkaisua tai lohdutusta tai mitä siihen sitten kätkeytyykään. Jos me ajatellaan suomen kielessä sanaa rakkaus, niin meillähän se on aika yksioikoinen, me käytetään usein. Markus soittaa mulle, hän sanoi, että mitä rakkaalle veljelle kuuluu, mutta ei se tarkoita ehkä sitä samaa rakkautta, mitä hän ehkä omalle vaimolleen sitten sanoo. Mutta jos me ajatellaan kreikan kieltä, niin kreikan kielessä on itse asiassa 4 erilaista sanaa, mitkä liittyy rakkauteen. On tämmöinen filiarakkaus, joka on tämmöistä ystävien kesken olevaa rakkautta. Sitten on taas erosrakkautta, joka liittyy miehen ja naisen väliseen aistilliseen rakkauteen, joka on tämmöinen romanttinen rakkaus. Sitten on tämmöinen storge, joka taas kuvastaa vanhempien ja lasten välistä rakkautta, eli tämmöistä kiintymysrakkautta. No sitten 4. rakkauden muoto on tämmöinen agape-rakkaus, joka on Jumalan rakkautta, joka on täysin ainutlaatuista ja yli ihmisten omien mahdollisuuksien mukaista rakkautta. Ja määrätyllä tavalla tämä kreikkalainen sanasto kuvastaa hyvin laajasti tätä rakkauden skaalaa, mutta jos me ajatellaan suomen kieltä, luet vaikka Iltapäiväsanomien lehteä, siinä etusivulla lukee, että mies rakastui toiseen naiseen. Niin kaikki ajattelee, että okei, se on hieno asia. Mutta ainakin itselle on tullut se ymmärrys, että kun tämä maailma puhuu tästä rakkaudesta, niin usein se on synnin turmelemaa rakkautta. Jos mies jättää oman perheen, lapset ja vaimot ja hän menee toisen naisen kanssa, niin puhutaan rakkaudesta. Te olette ehkä joskus kuullut tapahtuma, jossa mies rakastui toiseen naiseen ja hän jätti oman perheen ja jonkun aikaa tästä tapahtumasta perheen lapsi hirtti itsensä. Sitten siitä kului taas vähän aikaa ja tämä mies uuden naisen kanssa meni siihen pisteeseen, että heillä oli syntymässä lapsi, mutta tämän miehen syyllisyys oli niin suuri, että hän ampui itsensä. Ja kaikki lähti liikkeelle rakkauden nimissä. Rakkaus on kaunis asia, mutta rakkaudella on itse asiassa raamit Raamatussa. Raamatussa sanotaan, että rakkaus iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Ja kun Jumala sääti tämän rakkauden miehen ja naisen väliseksi, niin se oli eli-ikäinen liitto ja tänä päivänä sitä halutaan monella tavalla kumota. Mutta mulla ei ole tarkoitus nyt puhua ihmisten välisestä rakkaudesta, vaan nimenomaan tästä agape-rakkaudesta, joka on Jumalan rakkaus. Ja tällä Jumalan rakkaudella on siinä mielessä ihmeellinen voima, että se muuttaa ihmiselämä. Monet teistä tietää Niki Krutsi, olette lukenut siitä monenlaisia kirjoja. Hänestä kerrotaan, että hänen lapsuus oli semmoinen, että hänen äiti usein hakkas häntä, pahoin piteli. Ja määrätyissä elämäntilanteissa tämä äiti sanoi, että Niki, mä en ole koskaan rakastanut sua. Mä kadun sitä päivää, että mä synnytin sinut. Hänen äiti toivotti, että Niki, katoa elämästäsi, olet saatanan lapsi, sinusta ei ole yhtään mihinkään. Mutta eräänä päivänä nuori mies David Wilkersoni kohtaa Niki Krutsi. Hän hapuilevi huuli menee Nikin luokse ja sanoi, että Niki, mä toin viestin sulle taivaasta. Jeesus rakastaa sinua. Hän sanoi, että kun hän hetken aikaa katsoo Nikin silmiin, niin hän näkee, kuinka viha alkaa leimoamaan siellä. Ja hän sanoi, että sä voit tappaa mut vaikka tähän paikkaan, mutta muista, että jokainen pala minussa huutaa tuolla kadulla sinulle, että Jeesus rakastaa sinua. Ja Niki kertoo, että hän elämässään lähti liikkeelle iso pyörä. Ihan sama minne hän meni, mitä hän teki, niin jatkuvasti takaraivossa takona sanat, Jeesus rakastaa sinua, Niki. 2 viikkoa hän pystyi vastustamaan tätä Jumalan rakkautta. Ja erässä suuressa tapahtumassa eräällä areenalla tuli niin voimakas Pyhän Hengen läsnäolo, että siellä tuli monia jengiläisiä uskoon ja Jumala muutti heidän elämät ja Niki Krutz oli yksi niistä, joka sai kokea pelastuksen omassa elämässään. Tätä tekee Jumalan rakkaus, kun se saa vallata ihmissydämme. Ja tämä Jumalan agape-rakkaus on siinä mielessä mielenkiintoista, että
se on pysyvää ja kestävää. Se ei ole häilyvää niin kuin meidän ihmisten rakkaus. Mulla on eräs ystävä, joka kertoi, kun hän tuli työmatkalta kotiin, niin edellispäivänä hän viestitteli vaimon kanssa ja vaimo vakuutti, että mä rakastan sua. Seuraavana päivänä hän tulee kotiin, kaikki laukut oli pakattu ja vaimo oli lähtenyt. Jumalan agape-rakkaus ei ole tämmöistä, vaan se on pysyvää, joka kestää. Jumalan agape-rakkaus on myös täysin anteeksi antavaa, eli antaessaan anteeksi Jumala myöskin unohtaa asian. Jumalalla tapahtuu ikään kuin tämmöinen täydellinen muistimenetys. Hän näkee sinut ja minut, kun me ollaan tultu uskoon, ikään kuin me ei oltaisi koskaan mitään pahaa edes tehtykään. Me ihmiset usein sanotaan, että kyllä mä sulle anteeksi annan, mutta mä en unohda kuitenkaan. Mutta Jumala ei ole tämmöinen. Jumalan agape-rakkaus on myös iankaikkista, mutta se vaikuttaa jo nyt tässä ajassa. Mutta kerran kun me päästään Jeesuksen luokse taivaaseen, niin tuo rakkaus täydellistyy. Ja se on myös aina ihmiselle ilmaista ja se annetaan yksin armosta sen työn perusteella, mitä tapahtui Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Ja itse asiassa me nähdään Jumalan rakkaus konkretisoituna siinä, kun Kristus kuolee Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Hänen ristiriita ihmiskunnan ja itsensä välillä oli se, että hän näki ihmisen pahuuden, ihmisen syntiin lankeemuksen ja syntiturmeluksen. Mutta hänen iankaikkinen rakkaus janosi sitä yhteyttä itsensä ja ihmisen välillä. Ja hän ei voinut katsoa läpi sormien tätä tilannetta, mutta kun hän lähettää Kristuksen kuolemaan ristillä, niin se mahdollisti sen, että Jumala voi ottaa sinut ja minut tänä päivänä yhteyteen. Ja tämä rakkaus, jota on ainutkertaista, joka voi eheyttää sisäisen maailman. Vaikka on kuinka synnin turmelema ihminen, vaikka kuinka elämässä epäonnistunut, tämä rakkaus pystyy eheyttämään ihmissydämme. Ja sitä hän haluaa tänä päivänä tarjota meille. Ja jos me ymmärretään se, että tämä rakkaus konkretisoituu Kristuksessa, Jeesuksessa, niin tässä rakkaudessa on myöskin kaksi elementtiä, mitä haluan tuoda tässä ennen kuin mennään pitemmälle tässä asiassa. Jeesuksesta sanotaan, että kun hän tuli tänne maailmaan, niin hän oli täynnä armoa ja totuutta. Ja olen miettinyt itse asiassa tätä asiaa sillä tavalla, että armo ja totuus yhdessä muodostaa Jumalan rakkauden. Jos otat pois armon tai totuuden, niin se ei ole enää Jumalan rakkautta. Aikanaan eräs pastori kuvasi äärimmäisen hyvin ja käytännöllisesti tätä armoa ja totuutta yhdessä. Nuori pariskunta tuli uskoon, jotka eli avoliitossa. Ja kun ne oli molemmat tullut uskoon siinä kokouksessa, niin pastori sanoi heille hienosti, että nyt kun armo on kohdannut teitä molempia, te olette sanoneet tulla uskoon, niin totuus on se, että teidän pitää mennä naimisiin. Ja mitä se tarkoitti? Se tarkoitti yksinkertaisesti sitä, että armo muutti heidät Jumalan lapsiksi, mutta totuus ohjasi heidän elämää Jumalan tahdon viitoittamalle tielle. Ja jos me erotetaan nämä kaksi asiaa toisesta, armo ilman totuutta johtaa irstauteen ja laittomuuteen, totuus taas ilman armoa johtaa raakuuteen ja hetken kuluttua se vetää ihmisiä lainalaiseen tilaan. Joten kun me puhutaan Jumalan rakkaudesta, niin nämä kaksi elementtiä pitää ilman muuta olla tuossa. Tämän päivän kristillisyyden keskellähän paljon puhutaan Jumalan rakkaudesta, kuinka se on ihmeellistä, mutta monet on valmiit syrjäyttää Jumalan totuuden tästä asiasta. Eräs pastori aikana jätti puolisonsa ja lähti toisen naisen matkaa kiertämään Suomea ja pitämään parantumiskokouksia. Onko se Jumalan rakkautta? Jos me Raamattua luetaan, niin me ymmärretään, että ei ole. Se on armoa ilman totuutta, joka on laittomuutta eli syntiä. Joku vastaavasti voi puhua hyvin voimakkaasti siitä, että jokainen ihminen on matkalla iankaikkiseen kadotukseen. Mutta jos ihmisille ei kerrota Jumalan armosta, niin se on myöskin raakuutta. Tai vastaavasti joku voi pitää hyvin voimakkaan raamattotunnin, niin kuinka pitää elää pyhää elämää. Mutta unohtaa sen, että pyhän elämän vaikutin pitää olla Jumalan armo. Ei ihmisen omat suoritukset eikä omat pyrkimykset, vaan se, että Jumalan armo saa vallata sydämet ja silloin elämä haluaa myöskin ojentautua pyhään elämään. Eli haluan vielä painottaa, eli nyt kun me puhutaan Jumalan rakkaudesta, niin me puhutaan aina armosta ja totuudesta yhdessä.
Ja kun me tullaan näihin rakkauden eri ulottuvuuksiin, niin Efesolaiskirje 3:17-19 sanoo tällä tavalla. Paavali kirjoittaa, että rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Paavali puhuu uskovaisille. Hän puhuu siitä tämän luvun jälkeen, kuinka kun tämä rakkaus saa vallata nämä eri asteet siinä seurakuntaa, niin syntyy voimakas hengeyhteys seurakunnan keskelle. Ja jos seurakuntaa pääsee valtaamaan keskinäinen yhteys, jonka pyhä henki vaikuttaa, niin siellä itse asiassa alkaa juuri näitä rukousaiheita, mistä me rukoiltiin nousemaan. Jos luet Efesolaiskirjeen 4. lukua, niin siellä alkaa tulla apostoleja, profeettoja, evankelistoja, opettajia, paimenia. Kaikki ne on seurausta siitä, että seurakunnassa on hengen yhteys. Ja se, että me ei tunneta ainoastaan toisiamme niskasta, vaan me tunnitaan myöskin oikeasti toinen toisemme. Silloin me päästään löytämään erilaisia armotuksia. Ja juuri tämän hengellisen kasvun yksi päämäärä on käsittää nämä Jumalan rakkauden eri ulottuvuudet. Jos me ajatellaan pientä lasta Kristuksessa, niin hän kokee ja näkee Jumalan rakkauden hyvin, hyvin suppeana. Mä itse muistan, kun mä tulin uskoon ja ei ollut aina ymmärrystä asioista, niin auta armias, kun meni jonkun vanhemman uskovan luo ja kertoi vähän ongelmista. Niin ei mennyt kuin ihan hetki, niin kuule, apu tuli heiltä tilanteeseen. Ja syy oli siinä, että he oli käsittänyt jotain paljon syvempää Jumalan rakkaudesta kuin minä. Heiltä tuli rohkaisua, heiltä tuli lohdutusta, apua ja niin edespäin. Ja joskus mietin sitä, että kun kuuntelee semmoisia vanhoja sanajulistajia, jotkut pystyy saarnaamaan ääretöntä Jumalan pyhyyttä, että jokainen ihminen tietää, että kerta kaikkiaan mä oon matkalla kadotukseen. Mutta sitten ne pystyy laskemaan armon niin äärettömän alas, että jokainen ihminen, heikoinkin syntinen, pystyy turvautumaan siihen. Ja syy on siinä, että hän on käsittänyt yksinkertaisuudessaan Jumalan rakkauden laajuuden, syvyyden, korkeuden ja pituuden. Jos me ajatellaan tätä Efesolaiskirjeen 1. osiota, mitä on leveys? Mietin tuossa eräänä päivänä tätä ja pohdin, että mihinköhän niin kuin rakkauden ikään kuin vaikuttimeen tämä liittyy. En tiedä kuinka oikeassa on, mutta ymmärrän, että se on jollakin tavalla yhteyttä toisiin uskoviin. Jumala ei suinkaan halua, että meidän rakkauden leveys on noin 30 tai 40 senttiä tässä meidän katselukulmassa. Vaan Jumala haluaa, että se rakkaus saa laajentua meidän kohdalla niin kauas kuin itä on lännestä. No miten se näkyy meissä? Se näkyy kaikessa yksinkertaisuudessaan siinä, että kun ihminen tulee uskoon. Ja sitten jossain vaiheessa, kun hän alkaa itsenäistymään, niin hänen hengellinen katselukulma on niin suppea, että hän ei ymmärrä toisin ajattelevia uskovia. Mutta hengellisen kasvun kautta Jumala haluaa, että rakkaus saa enemmän leveyttä meillä ja se ulottuu paljon paljon laajempaa ihmisjoukkoon. Mä muistan, kun mä tulin itse uskoon, niin mun mielestä kaikki, jotka oli eri mieltä, ei millään tavalla voinut olla Jumalan rakkauden vaikutuksessa. Ja te ymmärrätte, että kun on tämä ajatus, niin on aika lailla konflikteissa vähän kaikkien kanssa. Totta kai pitää ymmärtää, että meidän pitää olla ydinasioissa samalla pohjalla. Kun me puhutaan Jeesuksen persoonasta, me ollaan samaa mieltä siitä, että hän on syntynyt neitsyöstä, hän eli synnittömän elämän. Hän oli 100-prosenttisesti ihminen, mutta myös 100-prosenttisesti Jumala. Hänet ristiinnaulittiin, hän kuoli, hän nousi ylös kuolleista 3. päivänä. Ja ydintotuutena pitää myös painottaa se, että risti oli paikka, jossa kaikki voitettiin. Ei niin kuin jotkut opettaa, että sitten mentiin helvettiin ja kärsittiin siellä vielä joitakin päiviä. Ja siellä Jeesus uudesti syntyi. Silloin me ei olla enää ydinasioissa samaa mieltä. Mutta kun me ollaan näissä ydinasioissa samaa mieltä, niin silloin meillä pitää löytyä tätä rakkauden leveyttä toinen toisiamme kohtaan. No löytyykö Raamatussa mitään esimerkkejä tästä? Jos ajattelet apostolien tekojen lukua 15,
Siellä kerrotaan, kuinka Paavali ja Barnabas lähti ensimmäiselle lähetysmatkalle ja mies nimeltä Johannes Markus lähti heidän matkaan mukaan. Ja sitten sillä lähetyskentällä tilanne käy jostakin syystä vähän kovaksi ja Markus haluaa palata takaisin Jerusalemiin. Ja sitten muutama vuosi sen jälkeen käy niin, että he on lähdössä jälleen matkalle ja Barnabas ehdottaa Paavalille, että otetaan Markus mukaan ja lähdetään matkalle. Paavali kiivastuu välittömästi ja hän sanoi, että ei missään tapauksessa Markusta oteta matkaa mukaan. Mutta sitten kun me luetaan Raamattua, vuosia myöhemmin, kyllä Paavali kirjoittaa oikein lämpimästi tuosta Markuksesta. Ja mä uskon, että Paavalillakin oli siinä hetkessä jollakin tavalla, hän ei ehkä ymmärtänyt sitä rakkauden leveyttä, että joskus joku voi epäonnistua. Mutta sille pitää antaa myös uusi mahdollisuus. Meillä voi olla joskus hyvin haastavat tilanteet. Me voidaan vaikka ajatella tällä tavalla, että ihminen, joka on ainoastaan lapsena kastettu, ei voi totisesti olla Jumalan käytössä. Mutta taas jos me luetaan historiaa, niin vaikka joku Charles Finney, Jumala käytti äärettömän voimallisesti tätä miestä sielujen voittamistyössä. Hän oli ydinasioissa samaa mieltä, mutta hän ei ollut ehkä tässä asiassa vielä sitten avarusta tässä tilanteessa. Toisaalta joku muu voi ajatella, että se, joka on käynyt baptistisella kasteella, ei Jumala voi käyttää semmoista ihmistä. Mutta niin kuin mä sanoin, jos me ollaan ydinasioissa samaa mieltä, niin rakkauden leveyttä pitää alkaa löytymään. Ja Jumala usein vie meitä syviin vesiin, että tätä käsitystä alkaa pikkuhiljaa tulemaan. Frank Manck sanoi aikanaan oikein hyvin, että hänen hengellinen koti on kaikkialla. Hän ei erotellut erilaisia seurakuntia. Ja hän ymmärsi, että rakkauden ja hengen yhteys on todellista kaikkien uskovien keskuudessa. Ja ehkä Jumala häntä sen tähden hyvin voimallisesti käytti. Toinen Tessalonikalaiskirje 1:3 sanoo tällä tavoin. Me olemme velvolliset aina kiittämään Jumalaa teidän tähtenne, veljet, niin kuin oikein onkin, koska teidän uskonne runsaasti kasvaa ja keskinäinen rakkautenne lisääntyy itse kussakin kaikissa teissä. En tiedä, oletko koskaan kuullut syytä, miksi idän ja lännen kirkko joutui eräänä päivänä välirikkoon. Siellä oli yksi ongelma. Siellä pohdittiin, että lähteekö pyhähenki isästä vai lähteekö pyhähenki sekä isästä että pojasta. Ja kun tässä ei päästy yhteisymmärrykseen, niin katsottiin parhaimmaksi, että vetään kirkko siitä kohdalta keskeltä kahtia ja tulee idän ja lännen kirkko. No, tietysti montaa mieltä voi olla näistä asioista, mutta mä olen ymmärtänyt itse sen, että se on hengellisyyttä, että me eri mielipiteistä huolimatta voimme tehdä työtä yhdessä. Mulla itse oli aikanaan semmoinen ongelma. Eräs seurakunta haki työntekijää lehti-ilmoituksella, missä oli mukana. Ja mä ajattelin välittömästi, että kun lehti-ilmoitus laitetaan, niin eihän Jumala voi toimia täällä enää. No, voin sanoa, että en mä edelleenkään suosi sitä. Se ei ole musta hyvä tapa toimia, mutta ensisijainen tapa olisi rukoilla, että Jumala saa johdattaa. Mutta pakko on mun on tunnustaa kaiken sen jälkeen, että vaikka se ei ole Jumala ensisijainen tahto, niin voi Jumala kuitenkin kaikesta huolimatta toimia sen seurakunnan keskellä. Mutta se oli mulle silloin uskoon tulla alkuvaiheessa äärettömän suuri kriisi. Ja se liittyy yksinkertaisesti siihen, että mulle ei ollut Jumalan rakkauden leveys vielä saanut siinä mielessä avautua. Mä oon tehnyt paljon virheitä tällä sektorilla ja voin sanoa niin kuin se eräs saarnaaja hyvin sanoi, että en ole tehnyt ainoastaan virheitä paljon, vaan mä olen virhe itse asiassa kokonaan. Syntiin lankeemuksena kaikki ongelmat meille tuli. No toinen asia, mikä on tämä Jumalan rakkauden pituus, joka kuvastaa vaellusta, joka kattaa koko meidän elämämme. Jos me ajatellaan seurakuntaa, Filippiläiskirjeessähän puhutaan siitä, että me kaikki vaelletaan samaa tietä. Paavali pitää kaikista tärkeimpänä, että meillä on yhteinen päämäärä, taivasten valtakunta. Mutta jokainenhan meistä etenee vähän nopeammin, toiset etenee hitaammin. Mutta tärkeintä on, että meillä on sama päämäärä. Mutta kaiken sen keskellä mä huomaan, että niin omassa elämässä on joutunut monta kertaa huomaamaan sen, että mun Jumalan rakkauden pituus kattaa mun elämästä ainoastaan tämän hetken. Ja se on aiheuttanut kaikista suurimmat ehkä kriisit omassa elämässä, koska silloin kun on tullut epäonnistuminen,
Mä olen kyseenalaistanut Jumalan rakkauden. Mä olen joutunut kyseenalaistamaan sen, että nyt mä oon langennut, sä et Jumala enää rakasta mua. Sä et enää anna anteeksi mulle. Mä oon niin epäonnistunut, että tästä ei tule enää yhtään mitään. Ja mulla on ollut ainoastaan se ongelma, että mä en ole käsittänyt Jumalan rakkauden pituutta. Ja ehkä kaikista suurin syy ja ongelma on ollut siinä, että mä en ole elänyt suhdetta Jeesukseen rakkaudesta, vaan suorituksesta. Ajattele Pietari. Hän vakuutti viimeisen asti, että Jeesus, vaikka kaikki muut jättää sut, niin mä en sua jätä. Mutta mitä kävi hänelle? Hän kielti Kristuksen 3 kertaa. Ja mä uskon, että hän koki, että hän ei kelpaa millään tavalla enää Jumalan yhteyteen. Jeesus ei rakasta häntä enää. Mutta Raamattu on tallettanut 1. korinttolaiskirjeeseen luku 15 tällä tavalla, että Jeesus haudattiin. Jeesus herätettiin 3. päivänä kuolleista kirjoituksen mukaan. Ja mitä tapahtui? Hän näyttäytyi Keefalle ja sitten niille 12. Tuo tapahtuma, joka on talletettu Raamattuun, kuvastaa varmasti sitä, kuinka tuolla henkilökohtaisessa hetkessä hoidettiin tämä syvin kriisi, mitä Pietari oli saanut kokea, kun hän oli kieltänyt rakkaan Jeesuksen. Meistä jokainen lankeaa jossakin elämäntilanteessa. Mutta muista, on eri asia langeta tiellä kuin langeta tieltä. Samalla tavalla kuin sä ajat autolla, sä voit langeta vähän vastaan tulevan kaistalle. Se ei ole niin paha asia, mutta se on paha asia, jos sä lankeat autolla ojaa. Ja samalla tavalla me langetaan jokainen jossain vaiheessa tällä kilvoituksenkin tiellä. Ja silloin meidän pitää käsittää, että se Jumalan rakkaus kattaa meidän koko elämän. Toki se ei tarkoita sitä, että me voidaan lähteä elämään synnissä, kuinka me itse halutaan. Sillä ensin hebrealaiskirja 10 sanoo, jakeessa 26, että jos me tahallamme jatkamme synnin tekemistä päästyämme totuuden tuntoon, ei ole enää uhria meidän syntien edestä. Tähän me ei saada langeta, jatkaa synnissä elämistä, mutta on eri asia langeta. Ja muutenkin meidän hengellinen kasvu pitäisi olla aina Jeesus-keskeistä, ei minä-keskeistä. Ei jotain semmoista, että mitä mun pitää tehdä nyt, miten mun pitää selvitä tästä tilanteesta, vaan kääntää katse Jeesukseen. Hän antaa voiman meille, hän nostaa ja hän vie meitä kohti taivasten valtakuntaa. Sanalaskut sanoo, sillä 7 vanhurskas lankeaa, mutta sen jälkeen sanotaan kaikista rohkaisevammat ja ratkaisevammat sanat ja hän nousee jälleen. Hän ei jää, vaikka hän kaatuu. Hän nousee jälleen. Miksi hän nousee? Sen takia, koska Jumala nostaa langenneen ihmisen. 3. rakkauden ulottuvuus oli Jumalan rakkauden korkeus. Kuvastaa Jumalan rakkautta, joka tulee meidän osaksemme. Tässä työssä, kun on, joutuu kokemaan ja kuulemaan monta kertaa, kun monet sanoo, että mä en ole uskossa enää. Sitten kun kysyt, että miksi sä et ole enää uskossa? Siksi, koska ei tunnu enää miltään. Mutta uskossa ei ole, ystävät, kyse tunteesta, vaan tiedosta. Tiedosta, joka kumpuaa Jumalan sanasta. Niistä lupauksista, jotka on sinne meille kirjoitettu. Ajattele, että sut voidaan eräänä päivänä uskovana viedä oikeuden eteen. Sulle voidaan laittaa pistooli ohimolle. Sulle voidaan virittää köysi kaulaan. Ja silloin sulta kysytään, että tuntuuko susta yhtään miltään. Voin sanoa, että ei varmasti tunnu silloin yhtään miltään. Mutta mihin sä laitat silloin turva? Jumalan sanaa. Sana lupaa, että jos mä kuolen Jeesuksen tähden, mä olen välittömästi taivasten valtakunnassa sen jälkeen. D.L. Moore sanoi aikanaan hyvin, niin paljon kuin me ollaan sanaa sisäistetty, on meissä pyhää henkeä. Ja tämä rakkauden ymmärrys lisääntyy sen kautta, kun me uskotaan ja luotetaan siihen, mitä Jumalan sana sanoo. Mun elämässä myös suurimmat ongelmat ja veivaamiset liittyy juuri tähän asiaan. Mä tulin uskoon ja mä koin voimakkaasti sen, kuinka kaikki synnit annettiin anteeksi ja Jumalan rakkaus sai vallata sisäisen maailman. Mutta 4, 5, 6 viikkoa uskoon tuon jälkeen, kun meni työpaikalle, niin tuntui, että kerta kaikkiaan mä en tunne enää yhtään mitään.
mä soittelin seurakuntatyöntekijöille, mä ajattelin, että kun ne rukoilee puhelimen päässä, niin alkaa pikkasen tukka värisee sieltä ja alkaa voimaa virtaa ylhäältä. Ja koin taas olevani uskossa. Ei tapahtunut tämmöistä. Mutta oli yksi veli Keski-Suomesta, Erkki Moisio. Hän aina painotti, Teppo, sana sanoo tällä tavalla. Hän heitteli Raamatun paikkoja ja se odotti, että mä olisin vähän niin kuin ottanut suuhun ja nielassut ne tänne sisäiseen maailmaan. Mutta kun se ei tuntunut hyvälle. Mä olisin halunnut, että mut olisi profetoitu väkeviä asioita, että kuinka sä oot Jumalan lapsia ja kaikkia näitä, mutta ei tullut. Ja siinä vaiheessa tuli vasta lepo ja rauha, kun mä sisäistin, että Jumalan sana lupaa nämä asiat. Ja kun mä ymmärrän sanan kautta, niin Jumalan rakkaus on niin äärettömän korkea. Se ulottuu taivaisiin asti. Muista, että silloin kun sua masentaa, silloin kun kaikki on toivotonta, silloin kun sun yläpuolella taivas on vaskea ja sä koet, että sun rukous ei kanna tuosta katosta korkeammalle. Muista, että silloinkin Jumala rakastaa sua. Vaikka sä olet kuinka epätoivossa, vaikka sä olet kuinka syvällä pimeydessä, niin Jumala rakastaa sua. Muista se. Ei siksi, että mä sanon, vaan siksi, koska Jumalan sana vakuuttaa se. Ensimmäinen Johannes 3:2 sanoo, että rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä ole vielä käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Tämäkin on, ystävät, tiedon asia. Ja tämä tieto perustuu Jumalan sanan vankkumattomaan ilmoitukseen. Ja muista, että vaikka minkälaiset syytökset on, niin tämä Jumalan rakkaus on niin paljon korkeampi, mitä me ymmärretään. Ja se ulottuu taivaallisiin asti ja ilman sitä ei elämää voi virrata meihin. Neljäs asia tuosta rakkauden ulottuvuudesta on Jumalan rakkauden syvyys. Se kuvastaa meille yksinkertaisesti sitä, kuinka Jumalan armo ulottuu kurjimmallekin. Kuinka monesti me koetaan sisäisessä maailmassa, kun me nähdään joku ihminen kadun kulmassa. Meillä syntyy semmoinen lihallinen mieli, että tuota Jumala ei voi ikinä pelastaa. Tuonne ei Jumalan rakkaus ulotu. Mutta tämä on usein meidän luonnollinen näkökulma näihin pelastusasioihin. Ja siksi me usein rajoitamme Jumalan rakkauden syvyyttä omalla ihmismielellämme. Raamattu kertoo apostolien tekojen luvussa 11 siitä, kuinka oli tullut ahdistus ja vaino Jerusalemin seurakuntaa. Ja he oli hajantunut ahdingon vuoksi Foinikkean, Kypron ja Antiokian saakka. Mutta Raamattu kertoo jotain järkyttävää sieltä. Mutta he eivät puhuneet sanaa muuta kuin ainoastaan juutalaisille. Mikäs siellä oli ongelma? Oli lapsesta lähtien kuultu, että pelastus koskettaa ainoastaan juutalaisia. He rajoitti tällä tavalla Jumalan rakkautta, että se ei kosketa pakanoita. Mutta sitten kerrotaan jotain, joka oli käänteentekevä Antiokian tulevassa herätyksessä. Sanotaan, että heidän joukossaan oli kuitenkin muutamia kyprolaisia ja kyreneläisiä miehiä, jotka tultuaan Antiokiaan puhuivat kreikkalaisille ja julistivat evankeliumia Herrasta Jeesuksesta. Ja Herran käsi oli heidän kanssansa, ja suuri oli se joukko, joka uskoi ja kääntyi Herran puoleen. Kyllä mun täytyy sanoa, että kun kadulla kulkee ja kun haluaa todistaa jollekin ihmiselle Jeesuksesta, niin mulla on tietty semmoinen kategorisoitu kuva, että no tuolle kelpaa evankeliumi, tuolle ei kelpaa evankeliumi. Ja tällä tavalla me usein rajoitetaan Jumalaa. Olette ehkä joskus kuullut tapauksen, missä uskovaisen perheen poika hirtti itsensä. Inhimillisesti, kun me ajatellaan, että okei, kadotukseen meni, että todennäköisesti hän ei pelastunut. Mutta kävi niin, että tämä perhe rukoili, että mikä tämän kohtalo oli. Tuli pohjoisesta mies, joka ei tiennyt tästä tilanteesta mitään, mutta hänellä oli Herran sana ja tämä sana tuotiin tälle perheelle. Mies pimputti ovikelloa ja ovi avattiin ja tämä sanoi, että mulla on sanoma, ihminen voi pelastua köysikaulassakin, koska me ei tiedetä, mitä tapahtuu viime metreillä. Ratkaisevinta on juuri se, mitä ihmisen sydämessä tapahtuu hetkeä ennen kuin hän siirtyy rajan toiselle puolelle.
Raamattu kertoo naisesta syykkarin kaivolla. Hän eli valtavassa häpeässä, hän oli tämmöinen prostitoitu, hän tuli eri aikaa kaivolle kuin muut ihmiset. Mutta ratkaisevinta oli, monet ehkä sanoivat, että tuolla ihmisellä ei ole tulevaisuutta. Mutta kun Jeesus sai kohdata tämän naisen, hänen elämä muuttui. Ja kun luet Raamattua, niin muista aina, kun luet apostolien tekojen lukua 8. Siellä kun roihahtaa yhtäkkiä herätyksen aika, ihmisiä alkaa tulla uskoon. Tämä syykkarin kaivolla oleva nainen oli Samarian ensihedelmää siihen herätykseen. Hän ehkä vuosia kylvi siellä, todisti monille, kuinka Jeesus on mut pelastanut, kuinka mun elämä muuttuu. Mutta sitten tuli se hetki, kunnes tuli Jumalan siunaus ja tuli aika leikkuulle ja Filippus sai nähdä sitä hedelmää, mitä siellä tapahtui. Muista, että jokaisella ihmisellä on täällä sisäisessä maailmassa ristinmuotoinen tyhjiö, jonka ainoastaan Jeesus voi täyttää. Oli ihminen, oli se narkkaaja, oli se juoppo, oli se murhaaja, oli se aviorikkoja, oli se sateenkaare, joukko edustaja tai mikä tahansa. Jokaisella on tyhjiö täällä sisäisessä maailmassa, jonka ainoastaan Jeesus voi täyttää. Jossain elämäntilanteessa tulee kysymykseen se, mikä on elämän tarkoitus, miksi mä olen olemassa, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen. Monet teistä muistaa ja tietää Lauri Jakkila. Hän oli täysin toivoton tapaus kaikille, mutta Jeesukselle hän ei ollut toivoton. Ja kun Jeesus pelasti hänet, hän asetti hänet ruhtinasten rinnalle. Eräs veli aikanaan kertoi, hän oli Savossa seurakuntatyössä ja siellä vierotettiin monenlaisia huumeiden käyttäjiä tämmöisellä kylmäkalkkunahoidolla. Ei mitään lääkityksiä eikä mitään, ainoastaan ihmisiä, jotka rukoili näiden ihmisten puolesta. Sängyn vieressä oli monta rukoilijaa, kun ihmiset oli hirveässä tuskassa ja kylmä hiki päällä ja siellä paastottiin ja rukoiltiin näiden puolesta. Ja kerrottiin, että yksi nuori tyttö vapautui huumeista ja se tuli voimakkaasti uskoon, mutta hetken kuluttua kävi niin, että tuo nainen hävisi jonnekin. Vuosia kului siitä eteenpäin. Hän meni tuonne, en muista oliko se Saksaan vai Amsterdamiin, mutta siellä hän lankesi jälleen käyttää huumeita ja siellä ystävä teki pienen jekun ja laittoi piikkiin ilmaa ja löi hänen suoneensa ilmat ja seuraavan kerran tämä nainen herää, kun hän on kaatopaikalla ja on murskain tulossa hänen päälleen. Siinä hän näkee yhtäkkiä, kuinka kirkas olento ilmestyy ja sanoo, että tule ja seuraa minua. Ja tämä nainen ojensi kätensä Jeesuksen puoleen ja siitä meni vuosia eteenpäin. Kaikki sanoi, että tästä ihmisestä ei tule enää yhtään mitään. Mutta siitä tuli johtavia apteekkareja eräälle paikkakunnalle. Mutta tätä tekee ystävät Jeesus. Muista, että Jumalan rakkaus on niin syvä, että se ulottuu ihmisen syvimpäänkin syntielämä todellisuuteen. Sinne, missä kaikki toivo ja usko huomiseen on mennyttä. Onko tämä Raamatulle täysin tuntematonta? Ei ole. Kerrotaan apostoli Paavalista, joka tuli uskoon. Hän oli murhaaja ja Raamattu kertoo, että hän yritti liittyä opetuslapsiin. Mutta Raamattu sanoo, mutta he kaikki pelkäsivät häntä, koska eivät uskoneet, että hän oli opetuslapsi. Sitä oli jo silloinkin, sitä on vielä tänäkin päivänä meidän keskuudessa. Ja usein meille tulee tämä ymmärrys Jumalan rakkauden syvyydestä silloin, kun Jumala paljastaa sinulle ja minulle meidän syntiturmeltuneisuuden. Itsekin muistan, kun tuli uskoon ja ajattelin, että aika cooli kaveri ja erikoinen tapaus ollaan, kun ei ole mitään ongelmia. Mutta jossain vaiheessa, kun Jumala paljasti, niin alkoi tulla ymmärrystä siitä Jumalan rakkauden syvyydestä. Hän näkee meidän pimeytemme, hän tuntee meidän syntisyytemme, näkee meidän turmeltuneet mielihalut. Hän näkee myös sen, kuinka läpimätiä me ollaan, mutta kaikesta siitä huolimatta hän rakastaa meitä. Paavali sanoi, että minussa se on minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Ja siinä meille juuri kirkastuu Kristuksen rakkauden syvyys. Ja muista, että kaiken keskellä, kun me puhutaan Jumalan rakkaudesta, se on aina aktiivisena siellä, missä armo ja totuus yhdessä toimii. Raamattu sanoo Jumalasta tällä tavalla apostolien tekojen 17. luvussa, että sillä hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Ja me voidaan ajatella, kun Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus. Me voidaan ainoastaan ymmärtää hengellisen kasvun kautta se, että Jumalan rakkaus vaikuttaa toistaiseksi kaikkialla.
mutta muista eräänä päivänä. Ihmisiä siirtyy rajan toiselle puolelle iankaikkiseen kadotukseen. Se on paikka, jossa ei ole enää Jumalan rakkautta. Ja tämä ei ole ratkaisevinta, kuinka laajalla se nyt vaikuttaa, vaan se, että saako se vaikuttaa tänä päivänä meidän sydämessämme. Monilla uskovilla on pieniä peikkoja sisäisessä maailmassa. Tarkoitan siis sitä, että ei uskalleta luovuttaa asioita Jumalan hoitoon. Ehkä on joku elämän semmoinen kriisi, mikä on lyönyt niin lukkoa sisäiseen maailmaan ja ajatella, että Jumala, sä saat tulla kyllä siihen asti, mutta siitä pitemmälle sä et saa tulla. Mutta muista, että luovuta tänä iltana kaikki Jeesukselle, kaikki sun elämäsi lukot, sillä hän, joka on sut luonut, tietää kuinka myöskin korjata sinua. Ja tämä rakkaus on juuri sitä rakkautta, joka eheyttää meitä. Paavali sanoo Roomalaiskirje 3, 8, 38-39, sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Ajattele, mikä ei voi erottaa sinua. Ainoastaan haluan painottaa, ei mikään muu luotu. Sä voit itse lähteä pois, sanoa, ei kiitos Jeesus, mä lähden pois. Mutta muista, millään muulla ei ole valtaa erottaa sinua Kristuksen rakkaudesta. Ja uskon, että Jumala haluaa juuri kasvattaa meissä näitä rakkauden eri ulottuvuuksia. Ei sen tähden, että meistä tulee jotain erikoista, vaan ainoastaan sen tähden, että me voitaisiin olla tukena ja apuna niille ihmisille, jotka tulee uskoa eräänä päivänä. Niitä ihmisiä, joita Jumala lisää meidän keskuuteen. Heillä on tiettyjä haavoja, heillä on paljon elämän rikkinäisyyttä, mutta kun meillä on kokemusta rakkauden leveydestä, korkeudesta, pituudesta, syvyydestä, ainoastaan me silloin voidaan auttaa näitä ystäviä tällä kilvoituksen tiellä eteenpäin. Taivaallinen Isämme, kiitetään sinua tässä hetkessä, että sinä olet kaiken rakkauden lähde. Sinä olet elämän antaja ja sinä olet Jumala, jonka rakkaus ulottuu sinne syvimpään synni yöhön ja sinne elämän pimeyteen. Herra, me rukoillaan, että varjele, että me ei kukaan inhimillisen puolen ikään kuin näkökulmasta rajoiteta sinun rakkautta. Sillä Herra, sinä ilmestyt aina siellä, missä kaikki toivo on täysin mennyt. Herra, oli ihminen nuori tai vanha. Siellä, jossa koetaan, että nyt ollaan elämässä niin epäonnistuttu ja täältä ei nousta, niin me kiitetään Jumala, että sun rakkaus ulottuu sinnekin asti. Kiitos, että sun rakkaus ulottuu sinne elämän rikkinäisyyden ja vajavaisuudenkin keskelle. Siellä, Herra, missä ehkä ollaan epäonnistuttu ihmissuhteissa, ehkä on tölvitty toisia, tehty vääriä asioita. Kiitos, että sun rakkaus ulottuu sinnekin asti. Ja kiitos, Jeesus, että niin kuin meillä monilla on usein se kokemus, että rakastatko sä Jumala ihan oikeasti mua. Niin me kiitetään, että sun sana edelleen lupaa ja Herra, sun sanasi on muuttumaton. Ja Herra, monet on ollut ne uskovat, jotka on laittanut oman päänsä pantiksi sun sanasi tähden. Monet on maksanut hengellään hintaa siitä, että he on saanut sanoa, että mä uskon sen, mitä Raamattu sanoo, enkä mä kiellä Jeesus sua. Kiitos, että sä olet täällä keskellämme ja haluat kohdata meitä, haluat eheyttää meidän sisäistä maailmaa. Haluat jälleen muistuttaa, mitä tapahtui Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Kiitos, verinen vapahtaja Jeesus, joka vuodatit pyhän sovintoveresi, että meillä olisi iankaikkinen elämä. Kiitos, elävä Jeesus, että Herra, me oltiin lyömässä sua ristille. Meidän synnit, meidän pahat teot löysyt ristille. Mutta kiitos, Kristus, että sä osoitit meitä kohtaan rakkautta siitä, että sä et lähtenyt pois siitä hetkestä, kun nuo naulat lyötiin sinua, Herra. Veri vuosi sinusta, piikkikruunu oli sun päähän painettu ja vertavuotavana vapahtajana sä siellä olit. Ja Herra, tuo ihmeellinen rakkauden syvyys, joka ulottu ristiryöväriin. Ei kukaan olisi koskaan voinut uskoa, että ristiryöväri saa kokea pelastuksen. Mutta siellä hän katsoo Jeesus sinua verisiin silmiin ja sanoo, että muista Jeesus minua, kun tulet valtakuntaasi. Kiitetään Jeesus sun valtavasta rakkaudesta. Kiitos, että me saadaan olla osallisia tästä pelastuksesta.
Ja kiitos, että me saadaan rukoilla toinen toistemme puolesta, että olemme elämän syvissä masennuksen vesissä. Ehkä epätoivon keskellä, että mitä tapahtuu mulle, jos nyt kuolisi, niin kiitos Herra, että saakoon pyhä henki oikein rohkaista tätä ystävää katsomaan ristille. Ei ole kyse meistä, vaan kyse Jeesuksesta. Kiitos, että on kyse Jeesuksen verestä, joka vuodatettiin Golgatan keskimmäiselle ristille. Ja kiitos, että kun sydän saa puhdistua ja uudistua Jeesuksen verestä, niin Herra, anna oikein semmoinen taivaallinen ilo ja taivaallinen kiitosmieli ja sävel sisäiseen maailmaan, kun on synnit saatu kokea anteeksi Jeesuksen veren kautta. Kiitos Jeesus, että jäät siunaamaan meitä jokaista tässä Jeesuksen rakkaassa nimessä. Aamen.